Moi! Mun nimi on Jani Somero ja olen Piraattipuolueen aktiivi. Tässä jaksossa keskustelemme Piraattipuolueen tärkeimmistä talous- ja työllisyyslinjauksista. Kanssani on keskustelemassa Piraattipuolueen varapuheenjohtajat Petrus Pennanen ja Tapani Karvinen. Mitkä on Piraattipuolueen tärkeimmät taloudelliset linjat? Me halutaan lisää työllisyyttä ja talouskasvua. Ja miten siihen käytännössä päästään, niin ei ole, että keksitään lisää tukia ja lisää virastoja, vaan vähennetään byrokratiaa ja tarjotaan kaikille automaattinen perustulo, että ne on vapaita yrittämään ja tekemään työtä. Okei. Petrus, sulla on yrittäjätaustaa, niin haluaisitko vähän kertoa, että minkälaista se byrokratia on, mitä sä oot joutunut kohtaamaan? Mulla on itselleni ohjelmistoyritys, niin mulla on hirveästi semmosia lupia, mitä tarvitsisi hakea, mitä esimerkiksi ravintola-alalla on valtavasti ja mitkä siellä hankaloittaa toimintaa. Mutta sitten jos ajatellaan yritystoimintaa yleensä Suomessa, niin esimerkiksi osa-aikainen työllistäminen on tosi hankalaa, koska ihmiset, jotka on työttömyysturvalla, niin menettää sen työttömyystuen ja helposti niiden tulotaso ei kasva mihinkään, eli ei niiden kannata mennä osa-aikaiseen työhön, sen sijaan ne pysyy työttöminä. Toinen juttu, että meillä on hirveän paljon säätelyä, joka on ihan tarpeetonta, että työehtosopimuksessa on varmasti jotain hyviä pointteja, että suojellaan työntekijä, mutta se on oikeasti semmoinen tuommoinen pumaska täynnä jotain minuuttisäädöksiä, että kuinka pitkät on kahvitauot ja pitäisi kirjata jokainen minuutti, mitä sä teet yleensä. Kaikkea tällaista, mutta kukaan ei edes lue niitä käytännössä monessa yrityksessä. Eli se on täysin tarpeetonta rahan haaskausta. Ja sitten toinen juttu, että meillä on nämä yritystuet, on yritystuki, verohuojennuksia, eli nämä on käytännössä tapoja saada veroja takaisin. Yrittäjänä maksat hirveästi veroja ja sitten sä pystyt saada yritystukia, eli saat niitä veroja takaisin. Eli käytännössä sulla on paljon alhaisempi verotus kuin muilla. Eli sehän vaan vääristää kilpailua, laittaa yrityksiä eriarvoiseen asiaan ja maksaa veronmaksajille, kun niitä hakemuksia prosessoidaan, komiteat kattoo ja onko nyt tarpeeksi kivan näköinen kaveri vai ei. Eli me voitaisiin poistaa kaikki nämä yritystuet, verohuojennukset ja samoin yksityishenkilöiden verovähennykset ja alentaa sitten niin, että kaikilla yksityishenkilöillä on alhaisempi verotus, tasa-arvoinen verotus ja samoin yrityksillä alhaisempi verotus ja tasa-arvoinen verotus, eikä tarvitse tehdä niitä hakemuksia ja niitä tukia. Mä oon tosiaankin opiskelija ja mulla on ollut haaveena perustaa oma ravintola-alan yritys, tämmönen liikkuva grilli. Mutta mulla on tällä hetkellä se ongelma, että jos mä sen perustan ja lähden hakemaan starttirahaa ja niin edespäin, niin se automaattisesti vaikuttaa mun opiskelijatukeen. Ja tällöin mun perhe ei saa leipää pöytään. Onko Piraattipuolueella joku ratkaisu, että mullakin olisi rohkeutta lähteä perustamaan sitä yritystä? Todellakin tämä on ehkä suurimpia ongelmia, mikä Suomessa tällä hetkellä on. Eli olet sitten opiskelija, työtön tai eläkeläinen, jos lähdet yrittäjäksi, tipu automaattisesti kaikkien turvaverkkojen ulkopuolelle. Ja ainoa oikea ratkaisu on perustulo. Joo. Silloin kaikki saavat tietyn pienen summan rahaa, joka riittää just elämiseen, vuokraan ja näin poispäin. Mutta jos haluaa sitten lomamatkaa, televisiota tai jotain muuta ylimääräistä omaisuutta, niin pitää tehdä työtä sen eteen. Aivan. Ja kaiken työn vastaanottaminen on kannattavaa, koska siitä ei tule minkäännäköistä sakkoa siihen sosiaaliturvaan, mitä saat. Joo. Ehdottomasti suoraviivaisia paras ratkaisu. Aivan. No, perustulo kuulostaa kyllä kauhean hyvältä, mutta miten se toteutettaisiin, koska kuulostaa mun mielestä aika kalliilta ratkaisulta? Siellä on monia tapoja toteuttaa se, mutta jos ajatellaan tälleen näin, että yli 25 000 euroa vuodessa tienaava ihminen, niin ei enää saisi perustuloa, tai sai perustulon kyllä, mutta se vähennetään kokonaisvaltaisesti sitten verotuksessa pois. Niin tällä tavalla, jos me lasketaan, niin väkimäärä on ehkä tuommoinen 200-300 000. 400 000 ihmistä ja perustulon kustannukset jäävät muutaman miljardiin, koska kuitenkin kaikki se raha voidaan ottaa jo tämänhetkisestä toimeentulotuesta tai työttömyystuesta tai varhaiseläkkeestä, mikä ikinä onkaan, ja laittaa se perustulon. Aivan. Perustulon rahoitukseen. Aivan. Olisiko kaikki Suomessa asuvat henkilöt oikeutettuja perustuloon? Kaikki Suomen kansalaiset olisivat oikeutettuja perustuloon. Et sitten on väliaikaisesti maassa oleskelevat, niin he ovat sitten erityisasemassa edelleenkin. Onko perustulosta mitään muuta hyötyä yhteiskunnalle? Itse asiassa tutkimusten mukaan on. Esimerkiksi Kanadassa tehtiin tutkimus, jonka perusteella niin terveydenhoitokulut laski 8%, vaikka työllisyys ei varsinaisesti lisääntynyt perustulon myötä. Ja nämä pitää ottaa huomioon, että se vaikuttaa kaikki meidän valtion budjettiin ja kansalaisten verotaakkaan. Myöskin nämä maaseutualueiden asuttaminen voisi lisääntyä. Suomen asuntokauppa voisi lisääntyä, koska tämä perustulo olisi semmoinen raha, jota ei voisi ottaa pois, ja pankki voisi aina luottaa, että velallisen saa vähintään tämän rahan lainanlyhennyksen. Mä näkisin paljon hyötyjä, joilla voitaisiin taistella pysyvää köyhyyttä vastaan. No.
Mä näen, että se on just tosi tärkeä syrjäytymisen estämiseen. Sä mainitsit, että terveydenhuoltokulut vähentynyt. Ja nythän tilanne on se, että jos sä oot pitkäaikaistyötön, niin sä ajaudut tosi helposti semmoiseen syrjäytymiskierteeseen. Ja sun pääkontaktit on, että sä meet sinne sossuun tai työkkäriin ja näet sen saman tyypin, mitä sä oot tavannut siellä monta vuotta ja heität sille samat läpät ja sut heitetään ehkä johonkin kurssille tai jotain ja sä oot siellä muiden pitkäaikaistyöttömien kanssa. Tätä on tullut koettua. Kyllä, että se on niin kuin hyvin henkisesti vaarallinen tie ja se johtaa just sellaiseen, että meillä on tällainen pitkäaikaistyöttömien ryhmä yhteiskunnassa ja sitten meillä on tällainen menestymien ryhmä ja ei se ole hyvä, että on tällaista eriarvoisuutta. Eli jos ne pitkäaikaistyöttömät vois mennä vaikka pariksi tunniksi per päivä töihin perustulon avulla ilman, että ne menettää mitään tukia, niin se on tosi tärkeä henkisesti, että sä pääset sinne tapaamaan muita ihmisiä, tekee duunia, näet vähän muutakin kuin sitä sossua ja sitä alepubia, niin sitä kautta mielenterveys paranee. Ja sitä kuulut yhteiskuntaan. Nimenomaan. Jotain hyödyllistä teet yhteiskunnalle. Se on erittäin tärkeää jokaiselle yksilölle. Joo, että meidän puolueen tavoite on just, että ihmiset saadaan yhteen, tekemään töitä, rakentamaan parempaa yhteiskuntaa niin epäkaupallisissa yhteyksissä kuin sitten ihan yrityksissä. Joo, kuulostaa oikein hyvältä ja kiitoksia tästä. Kiitos.